Päivää. Mitä jatkaa? Ja hyvää päivän jatkoa. Moro, sano poro. En näin valitettavasti oikein myy muusiikkaa. Oliko teillä se joku Videot. No niin, ei muuta kuin antakaa pallaa vaan. Sä näytit dissit, mulla oli sua varten parhaat. Kuussa! Tahtoisin. Sä syysäs. Sydämeni vet, sä olet mun kuuli. Tapsa. Mutta tää ei nyt toimi näin. Meidän pitää yhdistää se teidän ns. Iskelmäkaka ja nykymusiikin lyli. Silloin me saadaan tästä toimiva paketti. Silloin me saadaan tästä toimiva paketti.